No nyt on konaa. Mulla ei ollut tarkoitus vielä alkaa nauhoittaa, koska mä en kerke pelata tässä kuin ihan hetken aikaa nyt tätä sessaria. Mä tuli ihan huvikseen vaan tänne pyörimään. Mutta kun koko ajan on konaa ja tulee vastustajia ja me on tapettu jo 2 tyyppiä, niin mä olen joku 20 minsaa nyt täällä. Niin aika paljon näistä on pöllitty niistä tapoista. No tämän mä löysin boksista äsken, mikä oikeastaan pelasti, mut kun olin tuolla recyklaamassa marketeilla, you know, niin sinnehän joku mukaan yritti hiippailla, niin miehän löysin tuon laatikosta ja kyllähän te tiedätte pojat, miten siinä käy, jos on pumppu kädessä. Niin laitetaan nyt tämä nauhoitus päälle, että ehkä tekin näette joskus, kun jotain tapahtuu, että se vois olla. Ehkä me jäähän tänne servulle, kun tää onkin ihan hyvä olone, tai ainakin tää paikka on hyvä olone. Tässähän on kaikki maailman harporit, oksumilla käväsin. Vaterit, dome, villake, järvi, joki, meri. No niin, joo. Me tarvisin kiveä, mutta hittako me tarvisin tommosen sudenkin kyllä. Mä tappoin sen ekan just silleen, että se yritti, tai tappokin yhden sijaan tuossa ja mä en ollut niinku oikein mitenkään, mulla oli pelkkä puukko mukana, niin eihän se satana, kun se keskittyi sitten siihen sijaan perkaamiseen, niin miehän kävin sen puukolla nylkeä sitten sen kaverin siitä. Niin. Ja sitten lähdemme etsimään kiveä. Niin kuolihan mä alussa tosi. Voi ettäkö sekin olisi saatu videolle. Oli niin paska pelaaja, että vaikka mä olin niinkö... Miten se sanotaan? Niinkö maansa myyneenä. Se ampui 3 panosta ohi, vaikka olin paikallaan ja en tehnyt mitään. Onko tossa kivi? Elähän mitään. Ja puukko kädessä kiviä hakemaan. No niin. Eikäpä nyt taas kiusatko siellä, kun vanha ihminen unohtello. Missähän kaikki asuu? Tuopa se on dikeijannut. Ei täällä mitään kiviä ollut, kun harhojakin vielä. Mutta sitten we have a very big another one over there. Ja tuo ihan hengis. En mä nyt ota sulfuria, kun mä en nyt ota sulfuria. Täällä ei ole kyllä noutteja, niin ei sitten minkään verta. Sehän se on huonoina näissä sijainneissa. Ei pysty rakentamaan pojat perhana yhtään. Joo, mulla on aika monta persoonaa. Hei, joo, nytkö ne löytyy sitten kaikki. Äläpä nyt sinä siinä. Miksi se pitää, kun mä yritän olla kato stealth mode päällä. You know, pig, what I'm talking about. Tiedättekö, kun katsotaan toisia silmiä, mutta ei tarvitse sanoa, mutta se on semmonen äänetön sopimus. Molemmat päätti, että nyt ollaan aivan hiljaa, eikä kumpikaan tee toisella mitään. Oli ihan mukava se, joka minut tappoi, että eihän se multa mitään vienyt. Eihän mulla kyllä paljon mitään ollutkaan, mutta oli mulla kuitenkin jotain. Ja me tapuutin sille ja näytin sille peukkua ja huutelin perään, että vitun kusipää. Tietenkin. Eihän nämä ei ymmärrä suomea, niin näillehän voi puhua. Mun mielestä aika kivaa tuo uusi uudistus, että yöllä näkee vähän paremmin. Tai niinku yöllä ei näe yhtään sen paremmin, mutta näkee niinku lähelle. Jos tulee tämmösen noutin lähelle, niin sä kuitenkin... Kyllähän työ tiedätte, sinä näjet siinä sen noutin. Mut oi perhana, että täällä on tätä kiviä nyt heti kerran. Silleen, että sehän vähän niinku heijastuu. Tai sitten sitä ei oo kellään muulla kuin mulla, koska minä olen enkeli. Se voi olla siinä sitten. Kaikki muut vaan pimeydessä vaeltaa ja meikäläinen sen kun hohtaa. Täällä on kyllä, mutta jotenkin nyt ei sulfuria, kun mä nyt yritän olla niinku järkevä, keskittyä yhteen asiaan elämässä, yksi asia kerrallaan, keskity. Otetaan vielä, oh fuck me. Ei kai tänne mikään helikopteri tule sitten. Tossahan on kivi. We have a little bit of stone over here.
Mä YouTubesta kahtoin tämän. Tämähän pitäisi olla semmonen bunkkeripa, se tiedättekö te? Kyllähän te tiedätte ammattilaiset siellä. Niin. Mutta kun me en koskaan muista tehdä sitä bunkkeria. Sehän on niinku, niin mitenhän se muuten oli? Otahan nyt. Se on sitten, voimme näyttää sen joskus. Mä voin näyttää joskus pari juttua. Se oli aika hyvä bunkkeri ja se oli hyvä video ja se oli kaikin puolin kaikki. Muutenkin tykkään tuosta layoutista tuossa baseessa, mutta niin. Joo, se jää aina se bunkkeri laittamatta. En tiedä miten niin laiskotuttaa. Tärkeä asia periaatteessa jää aina tekemättä. Me on miettinyt tätä X2-hommaa, että onko tämä joku semmonen, niin kuin, onko tämä aivan noboje hommaa ja näin, mutta periaatteessa jos ei ole aikaa pelata, niin onhan tämä nyt älyttömän mukava, kun mä saattaa yhdessä illassa niinku, ainakin 2 päivässä saa niinku aivan valtavasti tehtyä ja siinä ajassa jo on kyllä asseet ja kaikkia niinkö. Että se semmonen jatkuva grindaaminen jää siitä pois, niin se on kyllä mukava. Koatukkeehan. Jaa, meilläkö vielä 1 kuusi tähän, no. Joo, minä en oikein hirviästi kerennyt tätä aluetta miettimään, kun jotenkin siinä hötäkässä kun kuoli, niin paniikinhan se sitten iski. Senhän se tekee. I can hear something. No. En voi tuolla olla yhden kerran. Halo? No. Yhden pommin, kun se nakkasi sinne. Onneksi on videomateriaalia ja tässä alkas muuta jo epäilemään omia korvia ihan kunnolla, että paukkuko etes. Kyllähän paukahti. Paukku pääsi jollain. Ei täällä oo mitään. Katoppa, minä en pysty etsimään sinua, kun se et enempää paukuta. Tänne olisi ollut hyvä läkentää. Tähän olisi tehty joku kämppimispaikka. Kateltu tuonne aina. Joo, tuolla menee Tero. Niin, me tarvitaan se level 2, että me saadaan garage door. Sehän meillä oli tässä niinku ideana tai ajatuksena. Ja kun me on välillä sitten miettinyt, että ei se ole mikään ranaatti ehkä. Se ole poka ranaatti. Ja totta, sulla aurinkopaneeleja on siellä. Tuo on muuten joku semmonen farmi. Mikä se siellä? Ja mikä se tämä tässä oli? Onko tämä se marketin kämpperi? Voipi olla. Vai onko se, että kato, sillä on auto? Hei, täällähän on kaikki. Yläkäännöt on tuo luutattu, mutta käydään kahtoon. Päivä! No niin, nyt ne ei uskalla tulla, kun on ilmi annettu. Scientisti! Perseili! Olipa hirveet, herranen jumala näitä luutteja, käy. Päivä! Voi ettäkö, mitä se tuossa pyllistelle? Kato! Osuu takareiteen. Jarmo. Elää hermostu aina. Jarmolle ei vittuilla. Kato. Menikö tuo? Ei. Se on semmonen homma, että ne jakeille ei kovin paljon avota päätä. Jake. Jaakobin poika. Mitä? Siis... Oho, aika paljon räppiä, pojat. Aika paljon gangsta räppiä tuli
200 melkein. Otetaanpa tuolta tota lottia. Ei mulla pojat riitä kivi tähän hommaan. Riitti. Sulla lailla. Ollaan tämmösiä. Emme jaksa näitten karmeen kanssa. Can we now like get the fuck out of here or something? Mä ehkä voisin tehdä revolverin. Siis mä tarkoitan, että mä ehkä voisin. Siis mä en tee. Oh my god, tule tänne, niin sä tuolle saa vähän. Tänne. Oho, olipa aikainen hyppy, näittekö? Jos tolla lailla hyppäisi oikeassa elämässä auton kyytiin, niin se olisi leuka tärähtänyt tuohon takapuskuriin. Se olisi ollut kuolema. Hei Jeppe, onko Jomppe? Jope! No eikä ole. Koska näitä susia on täällä niin paljon, että mä en voi elää enää. Ai embäde hippatti ja helipate hippate himpante. Oho. Hippate ja helipate himpate hippa helipante ja embäde helipate. Hey, baby! Headshot. Hey, mä haluan säästää nuo, koska kohta räiskitään pyssyillä poikaset. Meikäläinen on täällä. Moro. Haluaako jätkä turpa? Oh, you looted this. That's not nice. On keijalla kertynyt maania. Ja myöskin hyffejä. Ja myöskin massia. Ja myöskin vähän päätäkää. Tiedät se heli, että niin mene helvettihin sieltä. Toiset koittaa täällä juo vettä rauhassa, niin jätkä vaan siellä pyörii. Parempi mennä, ettei niin tarvitse täältä asti tulla sanomaan. Me lainaan tätä sun autoa vähän aikaa, kuuliko? Onko tämä sinua? Me lainaan vähän aikaa, Okkana, haloo. Tämä on paska tämä auto. Mä en tätä näe mitään. Sorry, don't worry baby. Oh yeah. Hehe, that's what I like. Kattokaa miten hyvin piilotettu. Kannattaa vittu ehkä ottaa ne, voi herran jumala saatana pojat. Mene siitä.
Eihän... Eihän kukaan eniten näkistä tuossa on auto. Hello, sir. I'm the boss lady. Mitä vittua? Miksi mulla on vesipulloja? Onko ne joku? Ei. I really like tulut. Päivä. Mitä? Kämppii mua tuon sikaa tuossa. Vittu, alkaa mennä pojat. Alkaa pojat mennä tämä AI vähän yli näillä elukoilla täällä. Niin, vai mitä oot mieltä, Jarmo? Kahtokkeko? Veti sivuluisussa. Mikä siellä oli? Taasko kuuluu vaan yhden kerran? Ja siinä kuulemme luonnonmukaista äänelmistä, kun sika raiskaa kanaa. Kama sinut sinne. Sitten tuo töipöytä tuo. Paljon meillä on luurinta ja sitten Talasaralla me vähän muistelut saatana. Semispringi ja bang bang ja bang bang. Bum ja bum bum. Mutta kun tiedätkö mitä? Se on nyt semmonen homma, Jumko lautaa Juunas päivää. Semi ja springi. Spring rauhallisesti. Vittu, you are dead. Do. Bada bim, bada boom. Oh. Oh, I hate you. Oota sinä siellä vuoroa. Ala vielä. Eikö mulla oota? Irvin Goodman. Onko tässä vielä yksi pelikaani? Hallo! Oh! Mitä ammattelua? Jappei. Voi että, meidän pitää lähteä etsimään joku, kenet me tapetaan. Joku pase. Oi vittu, mistä? Voi perkele, tämä säikäin. NS. Oh. Onko jotain mitä minä en tiedä vai mikä homma on kun aina yhden kerran pamahtaa? Kahtakkeet on aika hyvin oppinut tätä. Ei ihan koko ajan kuulu jalan ääni. Missä vituussa asti?
Voiko se olla niin kaukana? Kuulosti ihan, että se olisi ollut jossain tässä lähellä. Vittu kun nämä on kuitenkin vaihtaa roofkämppäreitä kaikki sitten. Oi vittu! Tää säikäi. Jorma! Voi perkelee Jorma! Eli Jormenkin niin istuskelee vai siellä. Voi vittu, että on mahtava mies. Snaippailee katolta. Kato. Kävi saatana luuttaa. Kunnon pelli. Kyllä tässä on fishingi. Mitä vittua te hommaatte? Tuolla. Turret. Jorma! Mitä vittua? Miten tämä Jorma liittyy mitenkään mihinkään? No niin, kaikki. Kaikki ainakin tietää tämän vitun Jorman täällä. Jorma on mies. Jorma on kunnon mies. Jorma vaan istuu ja sniputtaa ja sitten tulee rellun kanssa ulos. Poija, tämä on online. Siis tällä sammu 4 furnasea vittu peräkanna. Missä tällä ovi? Tuossa. Elikkä täällä on furnase, tässä on tietenkin TC, tietää sen tyhjälläkin. Menkää nyt vittuun sieltä suet. Mitä teki koko ajan siellä pyöritti? Ei voi ajatella. Ei voi vittu ajatella, kun te huuattaa suetsi. Hei. Kuka noita ampuu? Ui saatana, sehän sattukin justiinsa sopivasti. Ja Jormunki! Jorma saatana, ja se oli... Vittu, se on Jorman pase! Ei perkele! Se on Jorma! Why door camp, vittu, kun mä tuhoan sut. Jorma löydetty. Ai jumalauta, mikä biifi alkoi nyt Jorman kanssa. Siellä Pythoni käysä juoksee vittu. Aivan pellenä ampuu susia ja ei vittu tiedä mitään. Kyllä Jorma saa turpaa. Hei, Jormallako doorkämppää? Hyvä.
Kohta alkaa. Why door camp? Nyt se juoksi kotiin ja hitto, se muuten hakkee pommeja. Perkele. Tilanne on totta kai hieman kuumottava, koska meillä on tämä Jorma. Meillä on tämä Jorma nyt tässä naapurisuhteessa. Tiedättekö te pojat mitä tuossa on käynyt? Joku on ottanut uudestaan haltuun tuo. Ja sillä ei ole puuta. On sillä helikatolla. Mikä vittu tuo on? Siis mikä vittu homma tässä on? No niin, kuulitte jo, hyvä. En tiedä. Koko ajan ahistaa, että se Jorma tulee. Ei siksi, että ei ahista kuolla tässä pelissä, mutta mä ahistais aivan hirvienä kuolla just sillä. Meillä on nyt vähän biiffiä tässä. Jorma, vittu! Jorma se vaan pyöri. Ai vittu, että aistaa, saatana. No siellä on rauta. Tavallaan ne edes ärsyttää mainita, koska se totuus on. Totuus on, että Jormahan se siellä. Ai vittu. Nyt on niin jännät paikat, että ei pysty puhumaan. Vittu, tää oli kyllä tärkeä. Ai saakeli, että oli hermo pinnassa, pojat. Joo, loppuu puu, se nyt on selvä. Ainahan se nyt joku loppuu. Ei tämä nyt taas yllätä, mutta niin. Saatiin tuota rautaa. Voi että se oli hyvä juttu. Ai no mahtuuko sitä justiis? Älä nyt saatana aloita. Pitääkö se tehdä tuohon se?
Me nähdään vähän tuonnekin. Voi vittu, mikä paska. Ei saatan. Eikä laita, ei. Tää rakentaa tuo jotain. Mitäs mä teen vaan näin? Noin. Täällä on ihan auki. Kyllä se on riittävän hyvä. Kyllä se on nyt riittävän hyvä. Ei sieltä kukaan tuu. Sitten oil refinery. Ei tuosta pääse. Ei mitenkään. Ei. Ei pääse. Ei varma. No niin, ja tehdään oil refinery, siitä pyöräytetään ehdottoman tärkeä. Joo, ei näistä ei kyllä pääse, ei mitenkään. No niin. Siinä on kaikki mitä nyt voidaan tehdä. 2 oveen, tai voitais tehdä enemmänkin, mun pitää vaan polttaa puuta, että mä saan sarkoolia. Sulfuria vielä on jonkun verran, mutta niin 2 oveen päästään, se ei siihen jormaan riitä, se on varma, mutta mä lähden hakemaan puuta, kiveä, rautaa, sulfuria, kaikkea mahdollista vielä. Mutta tämä jakso loppuu tähän. Niin nähdäänpä seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit. Moro!